kyllä. Ja mä tekee mun kaikki stuntit. Hyvä, meiltä löytyy yksi rohkee. Kyllä. Mut nyt mennään. Kankaisen Janne ja Kankaisen Emmi. Ihan hyvillä fiiliksillä. Jännittää. Vaikuttaa vähän kauhistuttavalta. Eli Santa Kankaan Sanna on minä ja Leija tytär. Sitä ei kauhisteta niin hirveesti, mutta ehkä äiti on tullut vanhaksi jo. Mia. Krisse. Kerran on käynyt, enkä kyllä halunnut mennä siihen uudestaan, mutta nyt ilmeisesti vähän välttämättömyys, kun voitin nuo liput. Korkein, toi mikä menee korkealle, niin se hirvittää eniten, kun on vanhemmiten tullut korkean paikan kamma, mutta muuten se on ihan fine. Ei vaan luottaa siihen, kun te olette olleet. Ei pysty sanoa, mitä on jähmettynyt. Oota! Tää näyttää kaukaa possujunalta. Mut mä arvostan Okussa heittäytymistä nimenomaan. Eskö meidän pitää tehdä tää yhdessä? Aikuiset miehet. Let's go! Pelottaa. Pelottaa tosi paljon. Mä toivon, että tän jälkeen on tosi onnellinen olo. Ja äitille terveisiä. En mä tiedä. Oikeesti jännittääkin tosi paljon. No niin. Tää ei oo kiinni. Mennään. Miks? Mä oon käynyt kouluja tätä Mitä se meni? Siis olihan se hurja. Siis tää on tii. Mut oli se hauska myös. Oli se oikeesti hauska. Pelottava. No oikeesti mä olin ihan varma, että mä kuolen jossain kohtaa. Siinä kohtaa, kun tulit tälle alaspäin. Mukavaa, sellaisella hetkellä, kun sä oot kuolemassa, sä huudat mun nimeeni omalla tavallaan. Se oli, mä olin vähän otettu myös. Siisti, se on siisti. No nyt on eka kerta käyty ja toistekin mennään. Joo, huippua oli. Ei muuta kuin takaisin, vaan turhaa pelotti. No niin, nyt ollaan ollut hypessä. Saatu myös pulssi tasaantumaan. Tattirallissa. Ja me käytiin me tattirallissakin. Siis oli se hauska. Se oli pelottavaa, mutta nyt täytyy sanoa, että se oli myös hitsi hauska. No elämäni pisimmät minuutit. Mä en muista mitään. Mä muistan vaan sen, että mä hyppäsin laitteeseen ja huusin Okua. Syötävää. Mä en muista mitään. Siis mä en, mulla oikeesti niinku mitään muistikuva siitä, mitä siellä tapahtui. Se oli niinku 3 minuuttia pelkkää sumua. Onko sulla koskaan ollut aikaisemmin tommosia? Ei, mutta oli kiva. Kiitos Särkänimi tästä ja kiitos. Ensi kesänä taas.